Olisiko meidän pitänyt mennä juttelemaan Pepille? No miksi? Mun mielestä se vaikutti jotenkin aika yksinäiseltä. No ihan oma vika. Mitäs on tommonen lortto? Hei, katos tätä. 25,45 kulmassa. Tuossa on järjetön vuokra. Jopa vähän laskeskeli, että jos mun liksaisi jotain luokkaa ilta- ja viikonloppuvuorojen kanssa, mä saisin ton verran asumistukea, mullahan jäisi ihan käyttörahaakin. Miten sä edes tiedät, paljon sun liksa on? Mä katsoin netistä sen työehtosopimuksen mukaisen minimipalkan. Ja tiedätkö, Isma voisi maksaa mulle enemmänkin. Kuule tyttö, sulla ei se ole vielä koko työpaikka ja sä suunnittelet nyt jotain palkankorotuksia. No tosi kiva, kun sä oot noin kannustava. Sä haluat, että mä muutan lähemmäs. Ei, totta kai mä haluan, mutta mun mielestä teidän kannattaisi ottaa vähän iisimmin. Ei Ismo loe vielä koko Delia. No äkkiä kai se sen perustaa. No äkkiä mäkin olin perustamassa kuntosali, mutta niin vaan kuulen ne hankkeet kaatuu. No jos et sä olis noin jääräpää, niin Tuukka olisi ottanut sut takas mukaan siihen. Sitä paitsi Ismo on aikuinen mies, ei sille tuu kukaan Lasse määräämään, mitä se saa tehdä. No sit varmaan kannattaa siis... Yksitellen luokan edessä sujuvalla ja kuuluvalla äänellä. Mikä puhe se on, jolla ei ole kunnon yleisöä? Lari saa tehdä puheen ensi kerraksi ja voi keskittyä kuuntelemaan muiden esitelmiä. Kuka haluaa aloittaa? Onni? Matlena sitten. Ole hyvä. Jane Austen romaani. Sen ansiosta Jane Austen romaanit ovat iättömiä ja soveltuvat myös modernin ihmisen klassikkolukemistoon. Hienosti argumentoitu. Hyvä Matleena. Jäikö kenellekään kysyttävää? Jutellaan kootusti tunnin lopussa. Menisikö Onni seuraavaksi? Mä voin olla seuraava. Sun aiheen teema sopii paremmin tunnin loppuun. Onni. Sillä on vähän huono olla. Mitä sä sitten koulussa teet? Tartutat muut oppilaat ja opettajat. En mä oo kipeä. Onni, ole hyvä. Applikaatiot. Muista artikulointi. Applikaatiot eli mobiilisovellukset ovat alusta asti Nyt ei olla sirkuksessa, vaan äidinkielen tunnilla. Pelleily sikseen. ovat alusta asti koodattu. Mitä tää nyt on? Onko sulla purkka suussa? Applikaatiot. Onni! Ole! Ootele sinä siinä ihan rauhassa, Jouko. Mulla on vielä yksi juttu, mikä pitää hoitaa. Se olisi nyt, kuulkaas, niiden kuuluisien viimeisten sanojen aika. Peppi, mä rakastan sua. Mä rakastan teitä kaikkia. Ja Seppoa. Hyvästi kuulan suku.